Moikka moi, tässä on Gorelli taas pitkästä aikaa. Ajattelin nyt tehdä videon, kun en pitkän aikaan tehnyt ja nyt kun on vähän aikaa ja muutenkin on hyvä hetki tehdä video. Eli tosiaankin videon aiheena tällä kertaa on Burning Blade, eli tämä mikä minun kädessäni on, sekä sitten tsekkaa nämä kaupat, mitkä ovat tulleet viime päivityksessä tai viikauppa. Elikkäs tosiaankin Talk Like a Pirate Day-kauppa on tullut, ja se oli tuo Quiple-shoppi, johon äsken menin. Sen esineet siellä ovat tämän näköisiä siis. Minun mielestäni on ihan hienoja taas, niin kuin aina yleensä ovat. Mutta, no. Pelaaja ostaa esineitä, mitä haluaa ostaa, ja ei niitä kaikkia tietenkään tarvitse ostaa ja kannatakaan ostaa, koska ei niitä kuitenkaan kaikkia tule käyttämään. Ehkä milloinkaan, minullakin kuitenkin on pankissa aika paljon tavaraa. Enkä niitä puoliakaan ole käyttänyt, ehtinyt käyttää tai en halua käyttää. Koska muutenkin on tilaa lopussa, pankki on täynnä, ripussa ei ole tilaa, enempää ei taida muuten saadakaan. Täältä saa navalla Commander Classin. Taas. Ja sitten on viime vuodesta tuttu tuo Paragon Naval Commander. Ja tosiaankin, minkä takia ton silmät? Kattokaa, se silmä oli äsken tolleen. Aika jännä. Tällä on koko ajan tommoset silmät. Aika jännä. Hatut, nää on aina hienoja. Nää kaikki hatut, tää on aika hienoja kyllä. Kieltämättä. Pieni terminaattori. Näitä on aika paljon näitä hattuja kyllä. Huhhuh. Ei hemmetti, näitä on älyttömästi. Eikä näitä jaksa kaikkia kattoa, koska näitä on niin paljon. Siinä oli Skullface. Siinä on tuonne... Joo. Jäinen. Tai no ei se ollut jäinen, kun se on arkane. Oikeastaan. Tää on ihan hieno viitta tämä. Vähän erilainen. Tääkin on hieno. Sitten on taas Blazing Quiple Punk Pet. Elikkä taas Quiple Punk Pet. Parrotkoon. Pää ei oo kauhean hieno kyllä, täytyy sanoa. Mutta joo. Kyllä se menettelee. On piraati tällainen. Tässä muita kauppoja täällä sitten on nähty aika sitten nämä, varmaan tullut jo aika sitten nämä, mutta enää mitään rumia on. Ne on varmaan katsottu jo kertalla ja ei näitä nyt varmaan tarvitse katsoa enää. Että joo. No niin. Elikkäs tosiaankin, ja miksi mulla nämä varusteet tällä hetkellä päällä on, niin nämä on nyt ainakin toistaiseksi yhtä eventtiä varten, mikä on tulossa. Ja siis eventtiä, Galaanin eventtiä, Guildin eventtiä. Mutta en siitä sen enempää puhu, koska kuitenkin jossain vaiheessa tästä videosta tulee historiaa. Eli tosiaankin, mun piti katsoa toi Punk Space, tai et paljon voi laittaa Spacea nykyään. Ei Maxed. Makset. Ei ole makset, mutta en mä niin sillä mitään tee, ja rahaa on tuon verran tällä hetkellä. Tai aaseita. No niin, sitten mennään tähän miekkaan. Ja nyt, eli kyseessä on tosiaankin Burning Blade, joka on tullut, en tiedä koska, 2 viikkoa sitten tai viikko sitten, todennäköisesti viikko tai 2 sitten, on tullut, en ole tarkistanut sitä. Eli tämä on miekka, joka tekee damagea kaikkiin vihollisiin lisää. Elikkä se extra damagea toisin sanoen. 15% extra damagea lukee Adventure Quest Words wikissä, virallisessa wikissä. Pitäisi tehdä 15% lisää siis damagea. Se ei ole kuitenkaan pelin paras ase, niin kuin pelissä. Tässä pelissä ei ole parasta asetta. Se on ihan pelaajan tästä klassista ja kiinni, että mitä kannattaa käyttää. Ja sitten siitä, että mistä niin kuin tykkää. Enemmänkin tykkää semmoista stablesta damagesta, että
tai sitten tykkääkö semmoisesta, että mahdollisuus tehdä paljon damagea tai vähän damagea. Mutta se, mikä tässä asiassa on varmaa, on se, että... Odottakaa se hetki, mä ensiksi katson, kun mulla on noin... Katoin vaan, että onko noin enhancementsit laitettu, on. Tosiaankin, mikä tässä on parempaa, tämä on siis, mikä tässä on parempaa, niin kuin normaalissa aseissa tietysti näissä, niin on se, että tässä on tämä 15% extra damage. Elikkäs, kun näette tämän damage rangi on nyt tässä 132-162, niin tämä tekee, tämä damage rangi on tavallaan huijaa, koska tämä tekee enemmän damagea, koska tämä tekee 15% enemmän. Nyt voi verrata sitä tämä tähän aseeseen, mikä tässä nyt on. Tässä on sama damage rangi, 132-162. Se tekee siis 15% ilmeisesti extra damagea, minkä mä voin tavallaan uskoa, koska sen näkee silmällä tavallaan, sitten kun testaa. Ja näissä on samat enhancementsit, kuten huomasitte, Wizard 4 ja tässäkin on Wizard 4. DPS on ihan sama. Nyt kun mulla ase on kädessä, mulla on tämä ihan sama, 198-243. Sitten kun mä laitan tämän käteen, mulla on myös 198-243. Eli nyt kun nämä aseet on täysin identtiset, niin näytänkin teille sitten, että tuon, mä menen tänne. Näytänkin teille sitten, että mistä se näkee, että se tekee enemmän damagea. Se näkee ihan helposti silmällä, kun tajuaa. Elikkä tosiaankin tällä hetkellä, kun mulla on nämä enhancementsit, niin mun pitäisi tehdä tällä aseella. Nyt seurataan muuten sitten krittejä, eli seurataan pelkkiä kritikaaliskuja, ei seurata noita normaaleja iskuja, tai ei kritikaaleja, koska se on vaikeampi seurata niiden pohjalta sillä niin kuin päätellä, että tekeekö se enemmän damagea vai ei. Elikkäs, nyt lasketaan, kuinka monta kertaa mä teen yli 600 damagea. Mä tapataan 3 kertaa, ja katsotaan kuinka monta kertaa mä teen yli 600 damagea kritikaaliskulla. 557. Ei vielä yhtään. Tulee aika huonosti nyt kritikaaliskuja. Ja kaikki ne tommosia 2K, tai tyyliin 2K ja tommosta, niin kritikaaliskuja, niitä ei lasketa, koska ne tulee tosta Ave Enhancementsista. Tota ei laskettu siis. Siinä on no, tota kai laskettu, mutta äsken tuli 574, ei tullut 600 vieläkään. Mutta tästä nyt huono vielä, mä alan tapaan varmaan enemmän kuin 2 kertaa, koska tässä on tarkoitus vain todistaa se, että tämä tekee tuolla toisella asialla enemmän damagea. 560, ei tullut 600 vieläkään. Nyt tuli tasan 600. Yksi tullut, 3 tappoa. 515, 591, ei tullut 600 vieläkään. Kerran on tullut 600 ja 4 tappoa tällä hetkellä. Niillä tapoilla ei niin paljon merkitystä. Sillä on merkitystä enemmänkin, kuin mitä kuinka kertaa mä teen näitä kritikaaliskuja. Tota ei laskettu. Otetaan vielä yksi tappo tällä. Ja sitten siirrytään tuon toisen aseeseen, jonka pitäisi tehdä enemmän damage, tai siis tekee enemmän damage. 566. 580. 563. 569. 620. No niin, siinä tuli. Niin on 2 kritikaalia tuli. Tuommoista yli 600 damagea. Kuten huomaatte, nämä aseet on ihan täysin identtisiä. 132. Ja 132. Ja siitä sitten loppuu. Tuo ensimmäinen numero on tärkein, koska jos ne on samat, niin sitten se viimeisetkin numerot on samat.
kuten ja nämä statsit on ihan samat. No niin. Nyt katsotaan kuinka kertaa tällä tulee yli 600 hittejä. Mä tapaan tän, no sanotaan nyt näin, tapaan tän muutaman kerran. 600 tuli heti ensimmäisellä. Tuli heti ensimmäisellä yli 600 damaakin, huomasit. Ei tullut tuolla toisella aseella. Uus. Toinen yli 600. Tossa tuli kaksi siis tossa äskeisessä, kun mä voi 5 kertaa. Tuli siinä vähän alle 600 asiakin. Tai aika montakin alle 600. Yli 600, kolme yli 600 iskua. Tai kritikaalia. Tai iskua oikeastaan. Koska normaali isku, ei kritikaali isku, ei tee yli 600. Neljä. Viisi yli 600. Kuusi. Jotain tapettu vasta 4-3 kertaa, en tiedä tarkalleen. Tarkalleen en muista, että monta kertaa. Tapetaan vielä kerran. Tai ainakin tällä niinku tällä testin puolesta. Tai vertailun puolesta oikeastaan. Tulisiko nyt crit? Kiitos. Tarvis yhden ainakin. Olis mukavaa. Ei tullu vielä yhtään krittiä. No, tota ei kyllä laskettu. Enpä tyhmästi tehty. Okei, mutta te huomasitte kuitenkin se, että mulla tuli nyt tässä kuusi tota iskua, jotka on yli 600. No tota nyt ei taas lasketa. No niin, siinä tuli taas 600. Se oli 7. jo. 7. 600. 7. Ja sitten tuli 8. 600. Ja tossa tuli vaan 2. Eli siinä on huomasti selvä ero. Okei, tosiaankin sen lisäksi tämä ase vielä, mä oon myös testannut sen ja tarkistanut, että tämä tekee extra damagea myös PvP:ssä. Se kannattaa ottaa huomioon. Tosiaankin. Ja sitten mistä tämän aseen saa? No mä menin väärään huoneeseen, täällä on muitakin pelaajia, tai ei ole, näyttää olevan tyhjä. Tän saa tosiaankin droppina bossilta. Ja se on täällä. Tällä pääsee muuten nopeammin eteenpäin. Kun tekee näin. Tän saa droppina bossilta, joka on täällä. Tältä sen saa siis droppina. Ja tämän aseen dropperate on 1%. Eli tosi harvinainen, voisin sanoa. Tai aika harvinainen. Eli kannattaa hankkia, jos kokee tämän hyväksi. Mutta tämä on kuitenkin parempi ase kuin monet tuollaiset, parempi ase kuin tämmöiset aseet, joissa on sama damage range, kuten nyt esimerkiksi tämä. Tämä on parempi, nyt on parempi. Ja koska tuossa saa, no joo, en mä siitä selitä sen enempää. Kuitenkin tämä video oli tässä, kiitos kun katsoitte ja morjes.